Eli tervehdystä. Kenraalintie 12 on perustettavassa 15. päivä käsityöläisten joulupuoti. Joo. Miten mieltä olet, että onko se mukava asia tänne Myllykoskelle? On totta kai. No, tervehdystä. Ootko paikkakuntalaisia? Olen. Kuule, tuohon on Kenraalintie 12 on käsityöläiset ry perustamassa semmoista joulupuotia. Miten mieltä olet, että onko tämä tervetullutta tänne Myllykoskelle? Ainahan tänne jotain pitää sanoa. Joo, se on vain joulun ajan, että se avautuu 15. päivä ja sulkeutuu 22. päivä. Joo. Aiotko käydä katsomassa? Saattaa olla, että pyörähdään. Selvä, kiitoksia. Joo.